No niin, eli mä oon tehnyt tähän näin GMS:n Adventure-mappiin tämmösen aloituspaikan. Tai no, kai tää on muillekin voi käyttää, mutta tuli nyt mieleen, että tää voisi olla aloituspaikka, kun tästä tuli tällainen. Ja tässä on tällainen sisäänkäynti. Nää kaikki tämmöiset jännät blokit, kuten siis tää nurmi, ei mikään. No kuitenkin nää blokit, missä on jotain rikkinäisiä ja tämmöstä. Niin niitä tulee aina vaan enemmän, mitä syvemmälle mennään. Eli tossa niitä on vähän, niin täällä kun mennään syvemmälle, niin tässä on monta kohtaa, mistä voi lähteä eri suuntiin, ja siis siihen voisi liittää ihmisten adventure-mappeja, niin niitä osia. Tässä on yksi, toinen, kolmas, neljäs. Tässä keskellä voisi olla joku meidän yhteinen tekemä joku viimeinen kenttä tai joku tämmönen jännä. Sitten mä oon tehnyt tänne tämmösen alakerran. Täällä on sitä kaikkea stone brickia ja tossa on tämmönen joku jännä symbolista, voisi vielä muokata se jo nyt ehkä ihan. Ja tuolla on se vastakohta tai tolleen toisinpäin oleva. Ja tännekin voisi siis tehdä vielä lisää tommosia paikkoja, mihin voi laittaa niitä osioita, mitä ihmiset on tehnyt. Ja niin, eli tässä on mielestäni ihan hyvä pohja siihen, niin ootas mä näytän vielä ylhäältä päin tänään. Eli täältä niin näyttää katolta katsottuen. Ja sitten tänne voisi tehdä redstoneista kaikkea jännää. Kaikkea tämmösiä vähän piilohuoneita aika paljon. Okei, niitä ei vielä kovin paljon, mutta niitä tulee lisää. Tai no, niitä voi siis pelata vielä paljon, mutta tässä on esimerkiksi toinen.